Hei, tänään tutustutaan Canvaan. Aloitetaan ensiksi avaamalla selaimella osoite www.canva.com. Jos sinulla ei ole vielä tiliä, klikkaa rekisteröidyn nappia. Voit esimerkiksi käyttää kirjautumiseen Google-tiliäsi, jos sinulla semmoinen on. Jos sinulla ei ole Google-tiliä tai muutakaan tiliä, mitä täällä on mainittu, voit jatkaa omalla sähköpostiosoitteellasi tilin luomista. Itse olen jo kirjautunut tähän palveluun omilla Google-tunnuksillaan, ja kun pääset kirjautumaan sisään, pääset Canvan aloitusruutuun, kotiruutuun. Kun olet kirjautunut sisään, sinulle aukeaa Canvan kotiruutu.